Terve. Se alkoi sitten niin kuin viikko 6 ja nyt on 4. helmikuuta maanantai ja aamupaino oli nyt sitten 108,6 eli pari 100 grammaa mennyt vielä eilen illasta, mikä oli se edellisen videon loppu. Ja tällä viikkoa mä suunnittelin sitten semmoista, että mä syön samalla lailla kuin viime viikollakin, että silloin kun on nälkä, ei mitään kellonaikoja, ihan normaalia annoksia ja se toimi hyvin sillä viime viikolla, vaikka tietysti tämä painonpudotus aina pikkasen hidastuu, mutta nyt mä ajattelin sitten kokeilla semmoista, että eli niin kuin tämä syömislinja ja sitten liikunta ja rasitus. Eli mä en ota mitään säätä tekosyys, vaikka tuiskuttaisi lunta, niin mä käyn 3 kertaa viikossa niin kuin kävelemässä sellaisen reippaan lenkin, mikä on ihan riittävä. Sitten mulla on painoja tuolla kyllä sen verran ja sitten on tämä T-tanko, missä on sitten poikittaistanko, että saa painoja, saa niin kuin ujentajia tehtyä ja muuta ja sitten auista. Ja sitten mä ajattelin tuommoiset niin kuin etunojapunnerukset ottaa sitten niin kuin penkkipunneruksen tilalle. Ja mulla on siihen hyvä softa, mä oon tässä striimissäkin joskus varmaan puhunut, niin mä en tiedä näkyykö se, mutta se on tommonen kuin 100 push-up, eli tavoitteena on 100 etunojapunnerusta, ja no se nyt ei hetkensäkään tiedä. Mutta tämän saa ihan tuolta Googlen Play sieltä ohjelmistosta. Tämä oli ilmainen ohjelma, sillä mainoksia tässä tulee. Ja tämä on aika kätevä sillä lailla, että tuossa se nyt aukesi. Tämä nyt ei vielä saa mitään. Täällä näyttää kaikki nollaa, mutta tämä juoni on se, että ensin punneretaan niin monta etunoja punnerusta, niin kun pääsee. Mäkin yritän tehdä maaryhmän puhtain liikkeen, mutta ja sitten kun laitat sen lukeman tuohon softaan, niin se tekee sulle sitten 5 sarjoja sen mukaan. Eli se vaihtelee ne määrät siinä sarjoissa sitten sillä, ettei ne ole tasaisesti, että nyt teet 10 kertaa, että menee, jotenkin se laskee sen sillä, että esimerkiksi 3. sarja vähän isompia, 2. pienempiä, niin poispäin. Ja siinä on niin kuin minuutin väliä, ja se hälyttää sen minuutin väliä. Se on ihan kätevä softa kaikille, ja mä oon tätä joskus aikaisemminkin käyttänyt, siitä on kyllä jo varmaan 3-4 vuotta aikaa, niin kyllä tuossa niin kuin äkkiä sitten tulee se sillä lailla, että sitten ne maksimipunneruskerrat kyllä lisääntyy. Ainakin alkuus tulee aika äkkiä, mutta tämmöinen suunnitelma mulla oli tälle viikolle ja mä sitten tosiaan syön mitä syön, mutta siis sillä lailla, ettei se kuitenkaan yli 1000 kilokalorin päivässä mene, että syön sillä järkevästi. Ja tämä on niin kuin 3 kertaa viikosta painojen kanssa ja punnerusten kanssa leikkiminen ja jalkakyykkyä ja muuta, että mä niin kuin tämän päivän ja keskiviikko ja perjantai ja vähän sitten seuraa, että kuinka siinä käy, että lisääntyykö se painonpudotus yhtään, mutta katsotaan sitä nyt sitten. No niin, sitä on sunnuntai, sitten helmikuun 10. päivä ja aamupaino oli 106,3, eli sitä on sitten mennyt 2,3 kiloa sitä painoa pois sen liikunnan myötä, mitä mä tässä videon alussa kerroin ja se olisi varmaan kyllä vähän enemmänkin mennyt, mutta pidin sitten perjantaina semmoisen herkuttelupäivän
sillä lailla, että en viitti kertoa kuinka paljon söin, mutta jos mä söin litran jäätelöä esimerkiksi sielläkin ruoksi, niin eikö se kerro aika paljon, mitä mä siinä perjantaina söin. Että sitä varmaan olisi kyllä lähtenyt vähän enemmänkin, mutta täytyy, että joskus sunne helkkupäivä pitää. Ja tämä meni kyllä ihan hyvin ja ei toi liikunta sillä lailla huono juttu, siitä tulee vaan lisää energiaa ja muuta. Ja tämä oli ihan hyvä viikko, ettei siinä mitään. Ja ensi viikolla mä sitten koitan taas keksiä pikkasen jotain toisen tyyppistä diettiä taas kokeilla viikon verran, mutta palataan sitten taas ensi viikolla asiaan. Kiitos kun katselit ja tilaat kanavani ja ei muuta kuin morjens!